kaikki kävi helposti ja vaivattomasti. No, mä oon Kittilän Johanna ja olen lehdenjakaja. Yöllä aina liikenteessä ja päivisin menee näitä kauppareissuja ja harrastuskäyntejä, lasten kuskaamisia. Ja sitä taisi tulla tekstiviesti Valkilta tai sitten sähköposti, mutta mä sen silloin jo aikoja sitten tallensin, kun hätää tulee. Ja sitten oli siinä, Valkki oli mun mielestä, mä mietin sitäkin, että jos mulla on auto kauan aikaa rikki tai mä en saa sitä korjattua, niin siellä oli se vuokra-auto mahdollisuus. Munhan pitää työn puolesta ajella vähän kaupungissa ja Taajamissa, ja mä Taajamissa olin ajamassa ja siinä vähän huolimattomasti ajoin kiveen, öljypohja sitten meni rikki ja se oli pakko lopettaa ajo siihen. No, mä tarvin hinausapua, kun autohan oli siinä kunnossa, että se ei enää, tai sitä ei voinut käynnistää. Ja mä soitin sinne siihen päivystysnumeroon ja ne sieltä nyt neuvoi sitten, mitä pitää tehdä. No, ne tuli hinaamaan sen auton pois sieltä ja toivat sen sitten sinne korjauspaikalle, missä se korjataan. Ja sitten mä olin eniten huolissaan sitä öljystä, kun sitähän öljyä valoi maahan. Mutta tämä Falkin hinaaja sanoo sitten, että he on sen asian hoitanut, että he on sen imettänyt pois sieltä. Että mun mielestä se oli niin iso plussa siinä, koska mä en tiennyt, mitä mä olisin voinut tehdä sillä hetkellä. Mutta se meinasi, että se kuuluu niiden palaveluun. No, on se mun mielestä, se oli aika selkeä, ainakin siinä, kun sattui se vahinko. Että ei siinä ollut semmoinen, että pelaakohan tämä homma vai ei. Että kyllä siinä on semmoinen turva kuitenkin.